vähän yksinäiseltä täällä. Älä niin stressaa. Ei täällä kukaan tunne. Ei täällä kukaan tunne ketään. Tulis tommonen pinakolaari. Onko sulla oma kättä? Joo, mä asun täällä Turussa. Okei. Arvaa mitä? Mulla on tänään synttäri. Onneksi olkoon vaan. Oi kiitos. Peremmälle. Oli kiva kun törmättiin. Oot sä täältä päin vai? En onneksi täysin lähteä. Jaa. Missä sä olit? Siellä sun täällä enimmäkseen Afrikassa. Ihan tosi. Afrikassa asti. Olisi ihana päästä rantalomalle Mombasaan. Ai niin, mulla on kakkukin jo. Kai se johtuu siitä Taiskan biisistä. Siinä on niin hieno teksti. Kävitkö muuten Keniassa? En käynyt. Mä olin enimmäkseen Keski-Afrikassa ja Länsirannikolla. Ai jaa. No millaista se oli? Millaisia ne ihmiset oli siellä? No se oli kuule yhtä helvettiä. Lapsisotilaat tappoi toisia tai kidutti sukulaisia. Ai kauheeta. Se on täytynyt olla ihan kauheeta. Niin, tapa tai tule tapetuksi. Oot sä tappanut jonkun? Kuule, en oo pitänyt lukua. Mut sähän voisit olla toinen. Niin. Oho. Mutta siinähän oikein kunnon kakku. Synttärisankari oikein hyvä leikkaa siitä päästä palasia ja pistää poskeen. No mitä sä siinä räpistelet kuin joku undulaatti? Eikö sussa ole miestä ollenkaan? Eikö isäs antanut sulle Y-kromosomia ollenkaan, vai mitä siinä sun siityksessä minä oikein vikaa? Annapa se vitsi. Siinä sulle vähän testosteronia. No tehnyt jotain, hyökkää, puolustaudu, pakene edes. No kuule sit tapettava sut. No tarvitse mennä hotelliin. Sä saat valita. Joko mä katkaisen sun kaulan, tai mä katkaisen sun niskan.